Hei yrittäjä! Mä oon Visa-Matti ja me ollaan rakennettu tämmönen sosiaalisen median agentti kautta assistentti just sulle. Gunvald luo, ajastaa ja julkaisee sun puolesta sosiaalisen median postauksia hyvinkin pitkälle automatisoidusti ja on tämmöinen moderni systeemi, mikä tehostaa sun yritystoimintaa markkinoinnin osa-alueella. No, nyt me ollaan aloittamassa tämmöinen uusi viikkorutiini, keskiviikkokahveet, 9 reikä aamulla alkaen ja 10. päivä kesäkuuta keskiviikkona. Mikä näiden aamukahvien ajatus on, niin on se, että olemassa olevat käyttäjät ja mahdolliset uudet käyttäjät, ketkä nyt pohtii, että mikäs juttu tämä oikein niin on ja mitä tässä niin tapahtuu, niin voi hypätä vaan linjalle hyvin matalalla kynnyksellä, ilman kameraa, ilman mikkiä, mitään. Katsoo vaan, että mitä tapahtuu ja me näytetään sulle, miten tämä toimii tämä palvelu ja mennään vähän syvemmälle siinä niin kokonaisuudessa. Ja sitten jos sä niin jossain määrin kiinnostut tai haluat ottaa tätä niin testiin ja kokeilla, että jos tämä istuisi siihen sun työskentelyyn, niin siinä tapauksessa me autetaan sinua tässä käyttöönotossa. Tehdään profiilisivujen täytöt, yhdistetään sun metasivut, tarvittavat LinkedIn, Google-sivut ja lähdetään tekemään sitä somehommaa yhdessä. Ja meidän tahtotila on oikeasti auttaa sut alkuun tämän kanssa ja loppuviimein päästä siihen, että se olisi mahdollisimman pieni työ kaikille, että me saataisiin kerrottua siitä meidän yrityksestä, niistä meidän tuotteista, kokonaisvaltaisesti operaatiosta ulkomaailmalla. Ota yhteyttä.